onko tarpeet sitten itsekkyyttä? Onko se, että minä haluan, että minun tarpeeni tyydyttyvät, niin onko se itsekkyyttä? Ei, mutta toki jos sinne vaikkapa parisuhteeseen tai ystävyyssuhteeseen ei mahdu kuin sen toisen ihmisen tarpeet, niin silloin se on mielestäni itsekkyyttä. Aikuisten neuvola. Kodi heille, jotka haluavat kasvaa turvallisiksi aikuisiksi. Moikka! Tervetuloa Aikuisten neuvolaan. Tänään me jutellaan tarpeista, joka onkin ihan jättimäisen iso aihe, jota vähän sivuttiin jo meidän tunteidenkin kanssa. Mutta nyt kokonainen jakso on omistettu pelkästään tarpeille. Mä oon Outi. Ja mä oon Reeta. Tervetuloa. Tervetuloa. Reeta, miten sun tekemässä terapiassa, niin millä tavalla tämä tarpeista keskusteleminen on siellä läsnä tai miten se näkyy? Millaisten teemojen kautta esimerkiksi? No mä sanoisin, että tarpeet tulee ehkä eniten esiin niiden tunteiden kanssa, joiden kanssa me vietetään aikaa. Eli kun ihmisellä on joku tunne päällä, oli se sitten suru tai ilo tai viha tai mikä vaan, niin kun sanotaan, että tunne on viesti meidän tarpeilta, meiltä itseltämme, meille itsellemme, niin sitten lähdetäänkin purkamaan sitä tunnevyyhteä, mikä siellä on etsimällä, kuuntelemalla sitä sen tunteen viestiä ja etsimällä sitä tarvetta sieltä niin kuin taustalta, että sehän menee niin, että on joko tyydyttyneitä tarpeita tai tyydyttämättömiä tarpeita. Ja silloin ne niin kuin, että tyydyttämättömät aiheuttaa tietynlaisia tunteita ja tyydytetyt aiheuttaa sitten taas toisenlaisia tunteita. Voisiko sen niin kuin ajatella niin, että jos sulla on ikään kuin semmoinen hyvä tunne, semmoinen kevyt, hyvä olla, niin ne tarpeet on silloin tyydyttyneitä. Kyllä. Ja sitten taas toisinpäin, että jos on hankala olla ja ahdistaa ja on vaan niin kuin vaikea tuntemus, niin se voisi olla hyvä se kertoo idea siitä, kiinnittää huomiota niihin tarpeisiin. Juuri näin. Eli ne tunteet on siinä keskiössä. Just näin. Mutta vielä tärkeämpää on itse asiassa löytää se tarve, jotta me päästäisiin niin kuin viettämään aikaa enemmän siellä niiden tyydyttyneiden tarpeiden niin kuin aiheuttamien tunteiden. Se kevyt olo, kiva olla, Joo. ilo. Tämä on aihe, mikä ei mun mielestä ole todellakaan helppo. Mä voin ainakin ihan rehellisesti myöntää tässä, että olen ollut itse kyllä ihan oikeasti niin kuin aikuinen ikäni puolesta ja muutenkin jo paljon elämänkokemusta ennen kuin mä oon edes ymmärtänyt, että tämmöinen aihe on olemassa. Ja sen takia asiakkaitakin on kauhean helppo ymmärtää siinä, kun se on oikeastaan, vaikka me tiedetään taas siellä niin kuin tiedon tasolla, että olisi tärkeää puhua tunteista ja tarpeista, mutta ei meillä ole yleensä kauheasti tietämystä siitä, että mitä ne tarpeet edes on. Joskus joku asiakas on ihan pyytänyt, että kun ollaan avattu keskustelua aiheesta, että voisiko se näyttää jonkun listan, että mitä niitä mullakin voisi olla, kun en mä oikein tunnista niitä. Onko sulla olemassa lista? No joo, tai ainakin sillai, mä en tiedä onko tämä ihan täydellinen lista, koska tämä on niin jättimäinen aihe, että tätä voi hahmottaa tietenkin moninkin tavoin. Mutta mun mielestä aika hyvä semmoinen jaottelu on semmoisen vähän niin kuin viiden otsikon alle. Siellä olisi fyysisiä tarpeita. Ne on aika helppo tunnistaa, kun siellä on nälkää ja uni. Riittävän lepo on aika varsin tärkeä tarve. Sitten siellä on tarve liikkeeseen ja kosketukseen, eli kaikki tommoinen fyysinen. Sitten meillä on niitä emotionaalisia tarpeita, eli semmoinen tarve johonkin mielen rauhaan vaikka, tai iloon esimerkiksi. Ja se tulee ymmärretyksi. Ymmärretyksi tuleminen, se vasta tärkeä onkin. Joo. Sitten voisi ajatella, että meillä on ihan oma ryhmänsä sellaisia sosiaalisia tarpeita. Eli semmoinen tarve kuulua joukkoon, luoda yhteyttä muiden ihmisten kanssa. Ei meitä ole tänne yksin tarkoitettu taapertamaan. Ja sitten taas tämmöiset henkiset tarpeet, mitkä on semmoisia aika isoja asioita tuolla meidän olemisessa, niin kuin tarve vaikka vapauteen
merkityksellisyyteen tai voisiko siellä olla ehkä tarve rakkauteen ja tulla rakastetuksi ja sitten tietenkin turvallisuus. Niin. Se on aivan perustavanlaatuinen se, että meillä on ne omat rajat ja että me saadaan luottaa johonkin, että me ollaan turvassa. Niin nämä on ehkä 5 tämmöistä isoa aihetta ja sitten lista mahdollisesti voisi jatkuakin sen ympärille, mutta näin isosta aiheesta tässä on kyse, että ei se ole ihme, että me ollaan vähän ymmällämmekin, että mitä kaikkea tähän aiheeseen edes kuuluu. Kyllä. Mutta sitten se lähtee aina siellä terapiassakin siitä. Mun varmaan yleisin kysymys on asiakkaalle, oli siinä sitten pariskunta tai yksilöterapia, kasvumatkaa tekevä ihminen, niin kun asiakas kertoo vaikka jostain vaikeasta asiasta elämässään, niin mä kysyn aina sitä, että mitä sä nyt tarvitsisit? Se just, että pysäyttää ihmisen itsensä sen äärelle, että hetkinen, mullahan voi olla tässä nyt joku tarve. Niinpä. Ja että etsiikin sitä tarvetta sieltä taas kerran. Mm-hmm. Miten näitä voi niinku tunnistaa? Mistä me tiedetään? Tuollaiset fyysiset tarpeet varmaan aika helppo tunnistaa. Ehkä helpoin. Niin. Keho kertoo, että onko se väsynyt tai keho kertoo, jos et ole liikkunut tarpeeksi ja olet jäykkä tai Niinpä. Näin. Mä oon huomannut sellaisenkin, että, tai okei, tämä on ehkä vähän yksioikoistava, että ei tokikaan ehkä kaikille ihmisille niitä fyysisiä tarpeitakaan ole kaikkein helpoin tunnistaa, koska totta kai me ollaan erilaisia. Toisille se kehollisuus on vaikkapa se kaikkein vaikein asia. Juuri näin. Mutta ehkä sen takia, että kun tämmöiset nälkä ja uni ja tämmöiset asiat on jotenkin niin semmoisia, ne on ehkä turvallisiakin aiheita, että jos joku kysyy, että onko kaikki hyvin, niin voi olla jotenkin ikään kuin vähän helpompi sanoa vaikka, että no mä oon vaan väsynyt ja mä en oikein nukkunut hyvin. Ja sekin voi olla tietenkin totta, mutta sitten siellä voi olla oikeasti vaikkapa paljon syvemmällä piilossa joku muu tarve, mikä sitä oloa nostattaa, niin kuin vaikka joku, että mulla on ulkopuolinen olo. Juuri ja näin. sitä ei olekaan ihan niin helppo spotata, kun se ei ole siinä. Eli ne siinä sosiaaliset tarpeet onkin silloin tyydyttämättä. Joo, just näin. Ja mitä sitten, jos niin kuin, mitä ihmisille käy? Että mihin sitten se voi johtaa, jos ei niin kuin, tavallaan tunnista omia tarpeita? Niin aika pahaan oloon. Hyvin defensiiviseen käyttäytymiseen. Voi olla siis silleen, että me tunnereagoidaan, että kun se tunne tulee kertomaan siitä tarpeesta, niin kun me ohitetaan se viesti, niin sitten me vaan tunnereagoidaan ja niitä erilaisia defensiivisiä, joistakin tulee marttyyreitä ja joistakin tulee vihaisia niin kuin puolustajia koko ajan, vaikka kukaan ei ole mistään välttämättä syyttänytkään ja tämän tyyppisiä, mutta näistähän me jutellaan ensi kerralla, eikö niin? Tämä on niin iso aihe, että mitä se semmoinen yhteydettömyys omiin tarpeisiin meissä aiheuttaa, niin siellähän on melkoinen ryhmä kaikennäköisiä hahmoja, jotka meissä sitten seikkailee vähän niin kuin semmoisia suojamekanismeja. Niin tästä riittää sitten juteltavaa kyllä ihan oma jaksonsa. Mikä tulee mieleen isosti, joka silleen näkyy aika lailla tuossa terapiatyössä, on sellainen, ehkä meillä kulttuurillisestikin esiintyy vähän sellaista, että me ollaan niin kuin, kun me kaikki ollaan ihmisiä ja me ollaan siihen ihmisyyteen kuuluu se, että mä haluan tulla rakastetuksi sellaisena aitona ihmisenä kuin minä olen. Eli se rakkauden tarve on niin kuin meissä kaikissa valtava. Ja siitä rakkauden tarpeesta käsin me lähdetäänkin tavallaan niin kuin varmistamaan sitä, että minä tulen rakastetuksi sillä, että mä lähdenkin tyydyttämään sen toisen ihmisen tarpeita. Eli mä oonkin sen toisen arvailemassa ja olettamassa, että nyt sillä on toi tarve ja nyt sillä on toi tarve. Ja se voi mennä pahimmillaan sellaiseksi niin kuin aika kontrolloivaksi sille toiselle. Silloin aletaan jo puhua niin kuin läheisriippuvaisuudesta, kun tavallaan ollaankin siellä toisen tarpeesta. Ja silloin, jos joskus, niin se yhteys niihin omiin tarpeisiin katoaa ihan kokonaan, kun sä oot siellä toisen tarpeiden arvailussa. Toi on tosi iso aihe ja tosi vahvasti näkyy terapiatyössä. Mun kokemus on sellainen, että
ihminen saattaa olla aika taitavakin näkemään niitä toisen tarpeita ja olla siellä niin kuin tavallaan mikromanageeraamassa sitä, että mitä se toinen tarvitsee ja olla ikään kuin asiantuntija siinä toisen tarpeessa. Mutta sitten on aivan totaalinen sokeus siihen, että mitäs mä tarvitsisin itse. Juuri näin. Ja tämähän on sitten tällaisessa ehkä kääntyy katse sinne lapsuuteenkin asti, että miksi tällainen malli on opittu. Että eikö pienenä ole vaikka saanut olla tarvitseva? Kaikki pikkuset on tarvitsevia. Ei pikkuvauvathan ja taaperot, niin eihän he osaa täyttää edes niitä omia perustarpeita. Niin siinä ollaan toisen armoilla, mutta sitten jos niihin tarpeisiin ei ole vastattu johdonmukaisesti. Tai niistä ei ole keskusteltu. Eli se kommunikointihan on kaikista tärkeintä. Että ei pelkästään tietenkään se, että sä tunnistat sen tarpeen. Totta kai se nyt on kaiken A ja O. Tämä on aikuisten neuvola. Mutta miten sä esimerkiksi, Outi, kun teet paljon parisuhdeterapiaa, niin jos sä huomaat, että jollakin pariskunnalla, niin sä huomaat, että siellä ei käydä tällaisia tarvekeskusteluja. Miten sä lähdet viemään sellaista keissiä vaikka eteenpäin ja mitkä vois olla työkaluja vaikka tarpeista puhumiseen? Tai? Joo, kaikki lähtee siitä, että mulla ei ehkä ole semmoisia taikasauvaa siihen, että miten kahden ihmisen välille sitä jotenkin saadaan lisättyä, vaan se kaikki lähtee siitä, että ne työkalut annetaan ihmiselle nimenomaan tutkia niitä omia tarpeita. Koska eihän niistä ole mahdollista toiselle viestiä, jollei niitä ensin itse tunnista. Että niin kuin itsetuntemuksen lisääminen ehdottomasti ja se, että ja vähän semmoinen oman niin kuin tavallaan tarvehistorian tutkiminen. Että onko mä uskaltanut omia tarpeitani viestiä. Hirveän usein löytyy esimerkiksi tällaisia näkökulmia sieltä, että voi olla aika lujassakin semmoinen ajatus, että jos mä viestin mun tarpeistani, niin mä oon jotenkin itsekäs. Vaikka eihän se ole itsekkyyttä, sehän on suorastaan sen parisuhteen hoitoa, että olisi kauhean selkeä niissä omien tarpeidensa viestimisessä toiselle. Sehän luo hirveän upeat edellytykset sille parisuhteelle, että jos siinä olisi kaksi ihmistä, ketkä olisi hyvin kartalla niistä omista tarpeistaan tai tunnistaisi, että jos joku oma tarve on siellä jossain paitsiossa ja jotenkin, että nyt pitäisi päästä jotenkin tähän käsiksi, niin sitten jos siitä pystyisi toiselle kertomaan. Niin ja ehkä sellaisen niin kuin tavallaan enemmän, että keskittyy siihen minä-puheeseen, että minun tarpeeni on tämä, eikä siihen, mihin me saatetaan helposti lipsahtaa siihen, että syyllistää. No otetaan esille nyt vielä sellainenkin asia, että meillä on vähän sellainen niin kuin helposti sellainen toive, että varsinkin mulla on vähän niin kuin pieni lapsi tilassa, että mulla on toive, että sinä ymmärtäisit minun tarpeeni ilman, että mun tarvitsisi kertoa sitä, koska se ei tunnu niin kivalta, että jos mä oon joutunut sanomaan sulle, että mulla on tarve ja sitten sä tyydytät sen, niin se ei niin kuin NS palkitse minua niin paljon. Mutta kyllä aikuinen ihminen, jos me tässä aikuisten neuvolassa keskitytään siihen, että mitä se aikuisuuteen kuuluu, niin siihen kuuluu se, että sä tunnistat sen ja osaat kommunikoida sieltä niin kuin minä puheesta käsin, eikä siitä toisen syyllistämisestä käsin. Koska se menee usein niin, että siinä kohtaa ne tarpeet nouseekin sinne näyttämölle, kun sieltä tulee se syytös, että sä et koskaan. Ja sitten siinä tuleekin näkyväksi itse asiassa se tarve, että sä et koskaan huomaa, tai sä et ikinä halaa mua. Ja sitten me ollaan oikeasti niin kuin siilit, vaikkapa piikit pystyssä ja samaan aikaan toivotaan, että toi toinen tulisi ottaa syliin ja halaisi. Huvittaa sua halata ihmistä, joka sanoo, että sä et koskaan halaa mua. Ei, mutta sitten taas toisen, jos sä olisit silleen, että vitsi kun mun tekee mieli halausta, niin silloin sä mieluummin meet siihen ja autat sitä toista ihmistä. Mutta kun se tulee usein sitten sen erittäin tyydyttymättömän tarpeen sen tunteen siivittämänä sieltä, jolloin siellä on samaan aikaan se ikään kuin vaatimus. Kyllä. Näinhän se usein menee ja sitten kun me tosissaan meillä on hirveän usein semmoinen joku ihan hassu ajatus siitä, että sen toisen pitäisi lukea meidän ajatuksia ja just niitä tarpeita nimenomaan, koska ei se vaan mene valitettavasti niin. Ja sitten se voi mennä niinkin tavalla, että jos toinen sitten yrittää lukea niitä ikään kuin ajatuksia, niin sitten se voi olla tulkittu ihan väärin. Niin, tai se itse asiassa
Se ei lue, vaan se olettaa. Ja jotkut on ehkä vähän parempia olettamaan kuin toiset. Jep. Ja ehkä pitkässä suhteessa saattaa olettaa vähän paremmin kuin jossain lyhyemmässä, mutta siitä huolimatta niin se on vaan olettamista, että kun se ei perustu siihen. Joo. Niin. Tämä liittyy myös, tuli mieleen tuosta, kun sanoit, että erityisesti pitkissä parisuhteissa tapahtuu olettamista tosi paljon. Ja olen täysin samaa mieltä tästä. Sitten se näyttäytyy uusissa ihmissuhteissa ja ehkä niissä parisuhteissa tai niiden hakemisen vaiheessa niin tosi voimakkaasti semmoisena, että me saatetaan ajatella, että kun kohdataan uusi ihminen, tai tehdä virhetulkinta siinä, että me ajatellaan, että tämä ei ole kauhean hyvä match, koska ei toi toinen niin kuin, ei se osaa ikään kuin lukea niitä mun ajatuksia. Meidän pitäisi heittää roskakoriin tommonen glorifiointi, että me ajateltaisiin jotenkin, että no se oikea ihminen osaa rakastaa mua just sillä tavalla, kun mua kuuluu rakastaa, koska ei se noin mene, että ne on ihan Disney-höpö. Ei rakkaus ole sitä, että osaa tulkita sen ihmisen tarpeet ja kaiken siitä ihmisistä tietää jollakin vaan katsomalla sitä silmiin. Niinpä. Se on mun mielestä upea rakkaustarinan alku, että siellä on ihminen tai kaksi ihmistä, ketkä osaa kertoo, että hei, että mulla on tällaisia kipeitä kohtia. Nämä on mulle vähän vaikeita juttuja ja näihin mä kaipaan vahvistusta ja tukea ja huomiota. Ja että me opetetaan se toinen rakastamaan meitä. Okei, vaatiihan se nyt varmaan sitten paljon muutakin, jotain kipinää ja jotain kemiaa ja tämmöistä, mutta on siinä nyt paremmat onnistumisen todennäköisyydet, jos siinä lähdetään siitä avoimesta kommunikoinnista eikä vaan jostain semmoisesta satukirjamaailmasta, että kyllä se toisen pitäisi osata, jos se on mulle oikea. Niinpä. Joo. Onko tarpeet sitten itsekkyyttä? Onko se, että minä haluan, että minun tarpeeni tyydyttyvät, niin onko se itsekkyyttä? Ei, mutta toki jos sinne vaikkapa parisuhteeseen tai ystävyyssuhteeseen ei mahdu kuin sen toisen ihmisen tarpeet, niin silloin se on mielestäni itsekkyyttä. Kyllä. Että jos on vaan niin keskittynyt niistä omista tarpeistaan viestimiseen, että ei ota huomioon, että sillä toisellakin on tarpeita, niin silloin ilman muuta voi ajatella, että onhan se itsekästä. Mutta silloin, jos siellä on balanssi siinä, että kumpikin saa viestiä tarpeista ja kummankin tarpeita pidetään tärkeinä, niin silloin se on mun mielestä kaikkea muuta kuin itsekästä. Ja ehkä tuohon voisi ottaa vielä se, että kun tunnistaa niitä tarpeita, niin tunnistaa, että mitkä on aitoja tarpeita ja mitkä on egon tarpeita. Niin. Että jos kysymys on siitä, sittenkin mun mielestä se on itsekkyyttä, jos ollaan ainoastaan niin kuin tyydyttämässä niitä egon tarpeita, eikä niitä meidän aidon niin kuin autenttisen itsen. Juuri noita, mitä sä tuossa aikaisemmin luettelit, niitä niin kuin syviä ihmisyyteen kuuluvia tarpeita. Niinpä. Niin ei se ole itsekkyyttä. Itse asiassa se, että ne tarpeet on siellä tyydytetty, niin sehän mahdollistaa siihen parisuhteeseen, siihen ihmissuhteeseen. Nimenomaan se, että siinä on kaksi ihmistä, jotka viettää aikaa niiden tunteiden kanssa, jotka syntyvät siitä, että ne tarpeet on tyydytetty. Eli ne on niitä kevyitä, iloisia, onnellisia tyyppejä, mistä me puhuttiin tuossa heti alussa. Joo, just näin. Ja onhan paljon parempi, miellyttävämpi viettää sellaisen ihmisen kanssa aikaa, että sä olet miellyttävämpi ihminen varmasti silloin. Ja silloin näyttäytyy huomattavasti vähemmin ne sun niin kuin puolustusmekanismit, defenssit siellä niin kuin siinä ihmissuhteessa. Se on ihan totta. Tämä on aihe myös, mikä on perheissä hirveän tärkeä. Tietenkin pikkulasten kanssa ne tarpeethan on hyvinkin vahvasti siinä näyttämöllä. Mutta sitten vaikka kun lapset kasvaa teini-ikään ja lähtee just tutkimaan sitä niin kun ottaa vastuuta niistä omista tarpeista, niin kyllä siellä on mun mielestä aika hieno ajatus semmoinen, että ne teinitkin ottaa mallia vanhemmistaan. Kyllä. Niin jos vanhemmat osaa viestiä omia tarpeitaan hienosti, niin siitä on aika hieno ottaa sitten lastenkin mallia. Siinä kasvaa lapset, nuoret, jotka osaa sitten aikuisina kommunikoida niitä ja se on just niille tuttua. Että sellaisia malli-ihmisiähän me ollaan mallioppijoita. Niinpä. Että me otetaan kaikki ne mallit sieltä joka tapauksessa. Ja sitten muuten tuli sellainenkin mieleen, että teiniltäkin on aika ihana niin kuin vanhemman kysyä, että mitä sä tarvitsisit. Todellakin. Ja ei se välttämättä kerro, kysymys. Mutta se, että niin kuin kysytään, niin se voi olla se juttu. Tämä tulee itse asiassa aika useinkin terapiatyössä vastaan. Että kun me palataan ajassa taaksepäin ja
katsotaan niitä niin kuin kipeitä aikoja elämässä, niin että se oli se kesä, kun mä murjotin siellä, koska oli pakko mennä mökille tai jotain tällaista näin. Niin sitten kun kysyt, että kysyks kukaan sulta, että mitä sä olisit tarvinnut? No ei. Niin mitä sä olisit tarvinnut? No mä olisin tarvinnut sen, että joku olisi kysynyt multa niin. Se, että mitä mä tarvitsen. Oikeasti. Joskus se pelkkä kysyminenkin on se avain siinä. Kyllä. Se on just ne. Ja tosi usein, kun terapiassa käydään läpi sitä ihmisen elämän tarinaa, niin ne kaikkein kipeimmät kohdat, niin ne on usein just sellaisia, missä ihminen niin kuin voi jälkikäteen todeta, että siellä ei ole ne tarpeet tyydyttynyt ja hirveän usein se asian ydin on se, että mä olin tosi yksin. Niinpä. Ja tämä on meillä Suomessa niin kuin aika iso aihe, varmaan kaikkialla, mutta täällä, että me ollaan aika yksinäisiä välillä. Sosiaaliset tarpeet jäävät nyt vähintäänkin tyydyttämättä. Saati sitten kaikki muutkin voi jäädä. Niin. Jes, nyt me ollaan puhuttu tarpeista. Ensi kerralla ne defenssit ja tämmöiset selviytymiskeinot, minkälaisiksi me muututaan, kun ne meidän tarpeet ei ole tyydyttyneet, meillä ei ole niihin pääsyä. Kyllä. Niin sittenhän meistä tulee niitä marttyyrejä ja uhreja ja meistä voi tulla miellyttäjiä ja perfektionisteja ja lista jatkuu. Mennäänkö niihin ensi kerralla? Kivoja tyyppejä. Yes. Kiitos. Kiitos Reeta. Hei, voikaa hyvin. Kiitos kun kuuntelit. Voikaa hyvin.